Applejack, joka rohkaisi minua, kun epäröin, edustaa rehellisyyttä. Fluttershy, joka kesytti mantikorin myötätunnollaan, edustaa lempeyttä. Pinkie Pie, joka voitti pelon nauramalla väisen naamaa, edustaa naurua. Rarity, joka rauhoitti surullisen käärmeen lahjallaan, edustaa anteliaisuutta. Ja Rainbow Dash, joka ei hylännyt ystävien suuren haaveensa vuoksi, edustaa uskollisuutta. Näiden viiden ponin henget toivat meidät tänne kaikkien haasteiden läpi. Mutta kuudes elementti puuttuu! Kipinä ei toiminut! Toisenlainen kuin. Tunsin sen siinä samassa, kun käsitin, miten ihanaa oli kuulla teidät. Nähdä ja käsittää, miten paljon teistä välillä. Kipinä syttyi sisälläni.